Jussi Mustonen tässä Remaxilta. Hei. Olemme Rautaharkossa kuvaamassa teille omakotitaloa, mutta ennen kuin mennään tuohon taloon tarkemmin, niin kerron muutaman asian tästä Rautaharkosta. Rautaharkkohan on 3 kilometrin päässä keskustassa sijaitseva omakotialue, jossa on reilu 600 asukasta. Ikärakenne on sellainen, että noin 40 vuotta on keski-ikä ja lapsiperheitä on 25% talouksista. Rautaharkko on ensimmäisen kerran mainittu 1756 Hätänpään kartanon torppana, eli vanhasta alueesta on todellakin kyse. Ja sijainti oli moottoritien ja Helsingin pääradan välissä. Mutta enemmittä puheitta, mennään katsomaan taloa sisältä ja tervetuloa näytölle. Ottakaa Jussiin yhteyttä, niin sovitaan aika. Kiitos.